kappas ei näy mitään näytöltä. Käännys nyt. Huhhuh, NYT, nyt. Hui, pelottaa heti. Tervetuloa taas tänne koronajumpan pariin. Toivottavasti en tee virhettä, kun aloitan tän näin pian uudestaan. Yritetään pitää kroppa mahdollisimman rentona ja aloittaa tälleen riuhkimatta. Riuskimatta. Miten se sanotaan? Riuhtamatta. Kuitenkin perjantai on jo käsillä ja viinapullon korkki aukeamassa, niin pakko ottaa vielä viimeiset itsekurin rippeet irti itsestä, että saa sitten aloittaa ryppäämisen. Jännästi se tuntuu edelleen koko tuon vasemman käden käsivarressa se. Tai no ei, se on toi puristusliike, mikä sen tekee. On kyllä jännä. Mutta hyväksyn tämän kivun kyllä osaksi elämääni. Kumpa vois vaan, tiedättekö, tehdä tämän jumpan silleen puhumatta ja lässyttämättä, niin valitettavasti meille ei taida siunaantua sitä iloa. Kyllä tuntuu kovalta. Mä kävelin tänään, mulla oli kantamuksia repussa ja sitten semmonen kori kaljaa 24 tölkkiä. Niin kannoin ne jyrkkää ylämäkeä, niin kyllä tuli taas voimakas olo. Mulla on aina ollut semmonen harvinaislaatuinen kyky. Tai noin nyt harvinaislaatuinen ja retuperällähän minä olen. Mut tuntuu jotenkin nautinnolliset, kun on niin huonossa hapes, niin näkee välillä melkein tähtiä, kun nämä kuntoilurupeamat aiheuttaa niin suurta ponnistusta. En tiedä sitten, onko näillä hyväkuntoisilla silleen, että ne ei saa enää niin helposti haastettua itseänsä. Kyllä nekin varmaan pääsee aika kovaan hapettuneisuuden tilaan, kun vain yrittävät, mutta meille pulleemmille kavereille se on vähemmän vaivan takana. Kyllä tämmönen 10 minuutin jumppakin tekee jo ihmeitä suorastaan, ellei sanoisi. Hyvä. Nyt voisi upota vähän aikaa omia ajatuksiinsa ehkä, jos osaan olla hiljaa. Tietää kuitenkin, että 10 minuuttia edessä, raskaat 10 minuuttia, niin ei viittisi pälpättää, kun no, ehkä tietyt asiat on parempi jättää sanomatta. Jees, hyvä. Oikein hyvä. Kyllä tuntuu, että grippi on parantunut ainakin. Ehkä vähän jopa enemmän tuolta pikkurillipainotteisesti. Etusormi on vähän, et se ei oikein. Kai tässä voi niinku tavallaan keskittyä, että mikä osa kädestä ottaa lujite. Nyt mulla tuntuu niinku puristava pikkurilli eniten tuota tankoa. Musta tulee niinku sormien Bruce Lee. Mä treenaan niin paljon grippiä enkä mitään muuta. Hyvä. Oikein hyvä. Aina mulla on semmonen kirous, että mä katon kelloa. Ja sit se on aina jossain 4.30 tossa niinku ajastetus hommelis. Mutta enää mä yritän ottaa mielen ja katsoa vasta myöhemmin, koska se olisi todella myönteinen yllätys, jos se kello olisi siinä vähän enemmän vaikka, niin mä en avaa silmiä. Mä säilyn kipudimensiossa. En siis implikoi, että olisin kuvitellut itseni niin onnekkaaksi, että äsken olisi ollut 4.30. Kyllä 4.30 on varmaan vielä aika hyvän matkan päässä tässä. Mutta eipä mietitä ajankulua. Mietitään tavallaan muuta väliä. Kuten sitä, että mukava, ettei vielä korona osunut kohdalle. Sain tosin tänään LP-levyn Ruotsista, joten heti mietin, että onkohan siinä nyt koronashipmentti meikä. Hyvä. Oikein hyvä. En kato kelloa. En saatana kato. Mut niin, ne vaan postit toimii ensiluokkaisesti edelleen. Hatunnostoni heille ja
muillekin kaikille tuota yhteiskunta rakenteen osa sille, mitkä jaksaa näinä haastavina aikoina toimia kaikesta huolimatta. Kyllä selkeästi niin kuin jalat haluaisi vähän haastetta, mutta sit mä olisin kyllä niin hapoilla, että ehkä parempi, että keskitytään tähän, että jalat tekee omaa kevyttä rondia ja kädet sitten joutuu niin kuin koetukselle. Kyllä se on sit kova kulttuurisokki, kun me nostetaan vaikeustasoa ja treenin kesto tippuu takas 4 minuuttia, kun on ihan hapoilla. En odota. Tai en tiedä. Ehkä se olisi tehokkaampaa. 4 minuutissa sama treeni. Sitten se olisi vähemmän tuskallista uploadaa se videokin. Hyvä. Flippiä voisi ujentaa. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Jees. Paljonko haasteita ulkona. Mun pitää käydä varmaan kadulla uppaamassa tää video, niin en varmaan, en osaa enää pukeutua, kun tuntuu, että mä oon pitänyt tappata kiyllä niitä sikuisuuden purista. Hyvä. Mä oon pitänyt taas tappata kiinni niin kauan päällä tässä, ettei oikein osaa. No nolottaahan se, kun on niin turpeessa kunnossa, mutta jotenkin ei ole tottunut mitään muita vaatteita pitämäänkään. Jotenkin oli tottunut siihen ikuiseen talveen ja se oli meille ylipainoisille kieltämättä eduksi. Ettei lämpöasteet päässyt kohoamaan. Hyvä. Oikein hyvä. Lujempaa otetta kajataan. Uskallatko nyt katsoa? Wow, de 640, jees. Sehän oli hyvä. Palataan takas kipudimensioon. Toi oli hyvä. Jos mä joskus opin olemaan kyttäämättä sitä kelloa, niin nää treenit rupeaa menee kuin siivillä. Hyvä. En kato enää. Nyt vedetään treeniin nimittäin. Ja tänään ei tuu sit vipunostoa sivulla. Jos mä teen sitä liian usein, niin mä riskeeraan loukkaantumisen. En mä tiedä, ei mulla oikein mitään muuta liikettä olekaan. Ehkä mä voin vetää 1:sillä pari Heil Hitleriä tossa vielä lopuksi. Ja se ei ehkä tuhoa mitään. Toivotaan tosi varovaisesti muutama käsipunnerus eteenpäin. Käsipunnerus eteenpäin. Mitä mä oikein selitän? Siis joku vipunosto se on. Mä eteenpäin. Hyvä. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Paljonkohan siellä on asteet tosiaan? Pitää käydä uppaamassa video. Mut se menee kyllä ihan parissa sekunnissa, koska ei sit tukku 200 megan video. Mut silti 200 megaa, niin vielä pahimmillaan 3 tuntia. Tai mitähän se oli 370 megaa. Ja sit siinä kesti joku yli 2 tuntia, niin nyt kun mulla on iltanetti, niin se voi pahimmillaan kestää 5 tuntia upata 370 megaa. Joten mä varmaan väkisin meen kadulla. Siellä se uppautuu ehkä alle 0.5 mintsua. Niin sit pääsee taas takas kodin suojaan. Hyvä, oikein hyvä treenimaku, verenmaku on suussa, en mä oon lauta jättänyt. Hyvää treeniä. Hyvää, en mä oon lauta jättänyt. Oho, unohtanut näköjään partsiove auki. No, the cat is out of the bag now. Hyvä. Pistetään pieni käsille vähän taukoa tässä vaiheessa. Ei paljon, mutta vähän. Annetaan niiden roikkuu tossa vähän holtittomasti. Ne on vähän nyt niinku tauolla, mutta ei kauan. Vielä muutama henkäyksiä. Syvää hengitä. Ja sitten, no niin. Nyt on kädet taas mukana gameissa. Paljon voimakkaampana kuin koskaan saatan. Hyvä. Tosi hyvä. Oikein mahtava buuki ja kannatti levätä käsiä. Helvetin. Se on tosiaan se alkuperryttely auttanut paljon, kun kiivennyt kaljakorin kanssa aamulla jyrkkää mäkeä, niin
Ei tunnu tääkään niin pahalta. Oikein hyvä. Oikein hyvä, kaverit. Oikein hyvä. Hyvä. Ajatelkaa, 12 minuuttia, niin kun se oli ennen 6, niin onko se 100% enemmän kuin mitä silloin, kun aloitettiin? Oi, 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 oi. Lähtee kompuroimaan, saatana. Pitää olla varovainen. Tuommoisia pitää just varoa, että mä saatan vahingossa joko endaa mun omat nilkkani, tai sitten endaa tämän vekottimen. Niin pitää tosiaan vähän tarkkuutta olla. 1,5 minuuttia vielä 12. Hyvä. Ei kun nyt yritetään uutta ennätystä. Sattuu käsi. Mä leputan käsi. Tää on vähän huijaamista, sori. Hyvä. No just. Saatanan kova. Sattuu käsiin. Vedetään 13 minuuttia. Jep, niin mä tehdään. Vittu, ei, en ole ikinä vetänyt yläs, ei 13 minuuttia. Nyt mä tehdään se. Hyvä. Nyt mä tehdään se. Näitä kato sitä kelloa, koska sit sä luovutat. Heti kato tulee ääneen vähän semmosia epätoivon sävyjä, kun nostaa aikarajaa. Heti rupee kattoo kelloa 1,5 minuuttia kohta. Rupee kattoo kelloa epätoivosin silmiin, et loppuisko. Ei lopu, saatana, ota kireempi ote vaan. Hyvä. Oikein hyvä. Ota, mitä me nähdään? Mikä minuutti lähtee ihan kohta? Jes, hyvä me! Hyvä me! Hyvä me! Oikein hyvä! Kaksitoista. Ja 45 sekuntia kohta. Ja ujoute. Nyt on kyllä hyvät setit oikeesti. Hetket saatana. Tehdään oma ennätyksemme tänään. Vittu 23 sekuntia. Pidä kiinni, älä päästä irti. 15. Hyvä. Oma ennätys paukkuu nyt niin saatanasti. Hyvä. Hyvä. Hujauta vielä. No ei saatana. Antaudun. Antaudun ja maa. Oikein helvetin hyvä. Näin me sivusuunnassa niin pahasti, niin tehdään pari tämmöstä. En mä uskalla kuin ykkösen. Oispa kakkonen. Se voisi olla näihin niinku tosi hyvä. Tää tuntuu paljon vähän niinku... Ei tänkään halua rupeta hötkyilemään. Tää on nimittäin semmonen liike, että mä oon joskus telonut. Mulla on niin paljon kipuja käsissä, että mä en halua tehdä tätä niinku millään isoilla painoilla. Varmaan joku kolmonenkin nousis tosta, mutta kakkonen olisi ehkä tähän tosi kiva. Vai mitä luulette? No ei tää nyt oikein tunnu miltä, niin vähän naurattaa, mutta tai siis turhauttaa, kun on ollut niin hyvä puukietos. Mut kyllä se näkee, että käsi tärisee kuitenkin äskeisestä rääkistä. Oikein hyvät perjantaitreenit. Se oli kiva, kun tota, tiettekö, kun tota, mites se nyt sanotaankaan, toi saakeli. Hetkinen. Kun pitää käsillä kiinni tästä, molemmilla käsillä, niin ei jää vasurin jälkeen. Mä keskityn siihen, että molemmat niinku pitää kiinni ja tekee lujasti töitä, niin se on niinku hyvä, että ei ole sit semmonen niin kuin oikea käsi hulkki ja vasemmalla ei pysty mitään tekemään.
Tuo on kyllä tosi hyvä lämmittelyrundi. Meidän kannattaa joskus kokeilla silleen, että vedetään vaikka 8 lämmittelyksi. Sitten höpötetään ja levätään. Ja tehdään vielä pari minuuttia tämmöistä jälkilämpöä, koska nythän se vasta tuntuukin, että grippi on ihan tulessa näissä mustista myös. Mut okei, kiitos, että kattelitte. Rapeeta viikonloppua kaikille. Palataan taas asiaan tässä joku päivä ja ei muuta kuin pakollinen huikka vielä viikonlopulle, niin palataan.